Moikka ja tervetuloa uuteen testivideoon tänne meikäläisen pyörän pöydän ääreen. Ja ennen kaikkea hei, tervetuloa makumatkalle Japaniin. Mä oon ihan super innoissani tämän kertaisesta videosta ja mitä mä luin teidän kommentteja edelliseen osaan, niin tekin ootte aika innoissanne, ainakin mä toivon näin. Mutta joo, tänään on aika lähteä tekemään kakkososaa videosta, joka tuli viime vuonna joskus aikoja sitten. Silloin testailtiin japanilaisia karkkeja, se oli ihan täysi floppi, mutta se oli hauskaa. Ja tänään ollaan kakkososan parissa. Tässä on tämänkertainen paketti. Ei mitään hajuu, mistä on kyse. Tässä ei tosiaan englantia saati suomea lue, joten ei ihan hirveästi voinut selvitellä. Mutta lähdetään paneutumaan tähän. Jos kiinnostaa nähdä, mitä tästä paketista löytyy ja miten mä tuun selviä tämän paketin sisällöstä, niin hei, jatka ihmeessä videon katteluun. Me ei ihan hirveästi saada tästä paketista irti. Kivoja kuoseja, kivoja värejä. Takapuolelta löytyy jonkunlaisen ohjeet, joten eiköhän avata ja lähdetä liikkeelle. Lammas, perhonen, lintu, kukka, haarukka. Nice. Yksi jauhepaketti. Lisää jauheita. Lisää. Tai joku vesipipetti. Ja sit löytyy muoviastia. Mun mielestä on ihan järjettömän terapeuttista. Jos sä oot nähnyt ykkösvideon, ykkösosan tästä, sä tiedät mistä mä puhun. Koska vaikka se oli ihan täys floppi, mä en tykännyt sit yhtään, niin olen se jotenkin terapeuttista. Siinä pääsi niinku sekoittelemaan ja kokkailemaan ja pyörittelemään. Ei tarvinnut ottaa niinku stressiä yhtään mistään. Ja se oli yksinkertaisesti vaan hauskaa. Anteeks mitä? Joo. Nyt meillä on vettä, meillä on mittalasi ja meidän pitäisi kakkosvaiheessa saada jonkun verran lisättyä vettä meidän astiaan. Se, että kuinka paljon se on, ei yhtään mitään hajuu. No eiköhän se selviä, laitetaan jonkun verran. Okei. Tähän se ihan huppakuvalta. Tähän on oikeasti ihan helppoa. Mä vaikutan ihan siltä, että mä tiedän mitä mä teen. Todellisuudessa ei mitään haju, mutta ei kenenkään tarvitse tietää sitä. Siis ihan oikeesti olisi ollut ihan täydellistä lapsena. Oikeesti mä olin semmonen lapsi, joka rakasti niin kuin askartelua, muovailuvahaa, legoja, kaikkea sitä, että pääsi tekemään jotain käsillä. Ja jos mulla olisi ollut lapsena tämmönen, niin mä en olisi tehnyt mitään muuta kuin näitä. Ja syönyt näitä. Ja tehnyt näitä lisää. Ja syönyt vähän lisää niin kuin ihan sikahauskaa. Oh my god. Siinä se nyt on. Mun ensimmäinen oma lammas. En oo ikinä omistanut lammasta. Kertahan se on ensimmäinenkin. Mutta... Oho, tässä pitää odottaa 30-60 sekuntia. No ehkä se on odotettu nytten. Ja sen ja... Sen jälkeen tää irrotetaan tästä. Siis mitä tää on? Nyt ihan oikeesti. Voitais ottaa hetki tälle. Se on siinä. Valmiina meikäläisen käsistä tulleena. Ja se on aika big deal, koska mä poltin ennen mun kalapuikat uunissa. Mä en polttanut niitä kalapuikkaa, kun poltin siitä sen leivinpaperin ympäriltä. Se paloi ja roihui se vaikka mitä. Joten tää on iso juttu. Se on valmis. Se näyttää hyvältä. Se näyttää lampalta, niin kuin se kuuluukin. Ja mä oon aika ylpeä itsestäni. Jatketaan hommaa. Tehdään seuraavaksi lintu. Meillä on yksi nyt kaikki. Seuraavaksi mä haluun leikkiä. Tiedättehän, lapsi on terve, kun se leikkii. Niistä aina sanotaan. Siitä, että pitääkö se paikkaansa, niin siitä mä en osaa kyllä sanoa mitään. Siis apua, herran jumala, minkä tuntunen tää on. Suoraan sanottuna tää tuntuu aivan semmoselta aivolimaräältä. Kun on niin kuin ollut sairas kuukauden ja sit tulee semmonen... En mä halua edes kertoa. Siis ihan järjettömän siistiä. Mä oon jotenkin ihan järjettömän ylpeä itsestäni. Mä tein sen. Mulla on lautasellinen niitä juttuja, mitä tästä piti saada aikaiseksi. Joten peukkua siitä. Löytyy lammasta, löytyy lintua, löytyy perhosta, löytyy kukkasta. Sitten on tää epämääräinen möykky. Ne on kaikki yhden lautasella. Sitten lähdetään teistaamaan, eli maistelemaan, koska maku ratkaisee kaiken. Mitä? Mm-hmm. Siis oikeesti ne on yllättävän hyviä. Tää maku on vaan jotenkin todella outa. Tää maistuu siltä, että tässä on hiilihappoa. Vaikka tässä on hiilihappoa.
Tämä maistuu vähän limulta, tämä maistuu vähän joltain niinku kirpeältä. Tämä on niinku sekoitus kaikkea. Mä jotenkin melkein niinku sanatan. Mulla on jotenkin ihan superhyvä fiilis tämän jälkeen, se tuntuu oudolta. Tätä oli niinku kiva tehdä, tämän oli kiva touhutaa. Tästä oli hyvä makustaa. Tässä meni vaan niinku kaikki kohille ja siitä tulee hyvä mieli ja se oli jotenkin tosi jees. Ja en mä tiedä, mä tykkäsin tästä ihan super paljon. Ja se kuulostaa ehkä vähän oudolta, mutta jos mä olisin ollut tämmönen lapsena, niin tää olisi ollut niinku parasta ikinä. Tää on nyt tekin herättömän kiva, niin tuotteena aivan 5/5. Ja oli jotenkin kiva saada tämmönen tuote tähän kakkososaksi, koska no, ykkösosassa kaikki ei mennyt ihan niinku olisi pitänyt. Ja jos tää on muuten nähnyt vielä sitä videota, niin se löytyy tosta alhaalta. Käy ihmeessä kurkkaa se nyttää. Ja joo, ei kai muuta. Kiitos kun katsoit tämän videon. Muistakaa heittää peukkoa, jos tykkäsitte. Tilatkaa alhaalta kanava, jos sitä vielä tilannut. Ja alhaalla löytyy myös kommenttiboksiin. Jatketaan hei siellä keskustelua. Ja kertokaa ihmeessä, onko tämmöiset paketit teille ennestään tuttuja. Oletteko päässyt tekemään näitä itse? Ja jos ootte, niin mikä teidän MP on näistä? Se olisi kiva tietää. Ja eikä siinä, me nähdään seuraavan videon parissa. Se on siihen asti. Moi!